Heippa hei kaikki, nimeni on Marcel ja 3 vuoden jälkeen uudestaan tietokoneen ääressä, mutta nyt pelataan Minecraftia, tai siis Minecraftia. Otetaan täältä nämä tavarat pois ja ruvetaan nyt ottamaan lisää puuta, tai leikkaamaan tästä näin puuta. Kyllä, 3 vuoden aikana ei millään jaksanut tehdä videoita, mutta ainakin nyt ehtii tehdä ja melkein joka päivä on tulossa videoita ja uudestaan on tulossa melkein tällaisia puhumisvlogivideoita, jossa mä puhun kaikenlaisista jutuista ja en halua niin paljon ottaa tätä vain noin 10-11 minuuttisen videon. Tiedätte, että tämän YouTuben takia ei aina, ei halua, että siis jonkun takia ei vain halua sitä. Mun mielestä tämä riittääkin mulla. Ja kyllä, ihan se, että mun mielestä tämä pitäisi vähän vaihtaa kieli. Mistä mä löydän sen? Tuosta noin. Otetaan tämä. Valmis. Otetaan tämä laatikko tästä näin mukaan. Noin. Tämä mikäkin soihtun. Juostaan tästä näin. Meillä pitäisi odottakaapas, me pitäisi tehdä työpöytää tähän näin. Noin. Ja stikkejä meillä on, mä tarvitsin vain yhden. Oho. Noin. Sitten miekan voisi tästä tehdä. Tuosta voisi tappaa noita kanoja. Kiitos. Noin. Missä on? Tuolla on vielä lisää näitä. Ja tossa näin. Mun mielestä riittää tämän verran. Tai voisiko tappaa yhden? Vois. Mun mielestä riittää, että olisi 5 näitä. Jos tulee pitempiä videoita, mä leikkaan tästä, että YouTube ei häiritseisi mua näiden juttujen takia. Tuohon noin. Vois mennä, tai mä pidän kädessäni tämän miekan, että ei tapahtuisi mitään ongelmaa. Katsotaan, että otetaan helpoksi tämän kaikki. Hieno paikka. Hieno merenranta. Tai joki. Minne päin menisimme? No mennään tuonne päin ihan mäen yläpuolelle, tai siis mäen toiselle puolelle, että mun mielestä siellä löytäisi paljon parempaa paikkaa. Mä tuon yhden kanankin, mä tapan. Lihaa aina tarvitsee. Hieno. Kyllä, jota te näette täällä uuden jutun näitte tosta, sen vaaleapunaisen punaisen näköisen, niin se on uusi 1.8 tällainen, ei snapshotti, vaan joku tällainen uusi release. Mun tämä paikka näyttää ihan samalta, niin en kyllä tiedä, että minkä voisi rakentaa talon. Sanokaa sitten, kun kuulette minun äänessä, että se on vähän uhainen. Joo, että pikkusen on vähän tällainen uhainen ääni, mutta muutenkin mä teen videota. Onko täällä vain tällaista paikkaa, että vähän outoa. Varovasti mennään täältä alas. Näin. Ihan tällaiselle hiekaiselle paikalle. Oho, tuolla on sellainen pyramidi, jonne voisi mennä käymään. Ruokakin on sellaisen, että ei ole mitään mulla. Tämä on huonoa juttua.
Muuten mä otan vähän tästä vähän enemmän kuin 10 minuutin, kun YouTube ei anna enempää nyt. Vois hypätä tänne alas. Tämä. Kokeilin pari minuuttia sitten texture packilla, niin lagi vähän tossa. Otetaan tämä tohon noin. Mistä pääsee tonne yläkertaan? Hiekkaa tuolla noin. Tää siis tuosta noin. No mä otan tosta vähän noin hiekkaa. Kiveä tarttis niin, että voisi tehdä sitä furnancea. Ai niin, mulla jo tätä mistä mä pääsen pois? Pääsis takaisin. Ilmeisesti täältä. Joo, täältä mä pääsen takaisin. Tähän, missä se on? Tuolla. Niin mua pitäisi ottaa näin kiveä. Tulee muutakin videoita, niin kuin mä sanoin, että taas tulen puhumaan peleistä ja kaikista tällaisista jutuista. Ja oho, en mä tällä lailla tarkoittanut tätä. Otetaan näin, että ei voi olla totta. No otetaan tuokin pois noin, että ei häiritse mua. Noin kiveä tosta, noin. No, otetaan tästä näin kiveä. Oho, täällä on tätä koalia. Otetaan sitä. Noin. On tulossa tällaista Hexit-juttuakin. En tiedä, että onko tuttu teillä. Jos on, niin voitte kirjoittaa tonne kommenttiin. Että haluatte. Muutenkin on tulossa, jos haluatte. Jos ei, sittenkin on tulossa sellainen. Tämä tuohon noin. En kyllä tiedä, että minkä takia mulla on tällainen skin. Mä en oo kyllä valinnut tällaista. Se on jonkun syyn takia tällainen. Otetaan tästä tätä näin. Aha, pitäisi syödäkin. Vähän montakin tällaista juttua nyt mulla. Vähän paljon näitä on, mikä nämä hiiltä. Aha, kuuluu vähän tällaisia ääniäkin. No niin. Näin. Mun mielestä ihan kohta mä lopetan tämän videon tämän videon ottamisen. Oho, rautaa, tai mikäkin tämä on heti. Joo, rautaa. Tai siis mikä? Rautanalmi, kyllä. Eon kohta on tulos, tai sen vuoden alussa, tammi-helmikuun välissä on tulos ihan tällainen Minecraft-jubileumi, tällainen 5 vuotta mä oon pelannut tätä Minecraftia, ja tähän tulee tällainen miten voisin sanoa, ja on tällainen juhlavainen. Otinko mä täältä kaikkia? Otin. No niin, nyt 46,4 tällaista rautanalmia. Mulla pitäisi nyt mennä katsomaan, mitä tuolla alhaalla on. En ottanut enempää tällaista. No. Mennään täältä näin alas. Ehkä löytyy kiviäkin. Toivottavasti. Joo, löytyy.
3 vuoden aikana mä halusin tehdä näitä videoita, mutta en pystynyt tehdä. Ei nyt jaksa ottaa tällaista. Montako? 17. No riittääkin. Nopeita mä tein tällaisen Fornensin. Oho, yökin rupeaa tulemaanko? Rupeaako tulemaan? Ainakin näyttää siitä, että rupeaa. Joo, kyllä, rupeaa pimenemään. Otetaan tämä näin, että rumalaiset, tai mitenkään voi sanoa, nämä zombit tai tällaiset, ei tulisi tänne sisälle. Onko täällä joku uloskäynti? Ilmeisesti olisi ollut, mutta ei ole enää. Otetaan näin vähän, että näin. Oho. Mulla on ihan tällainen torchi tossa noin. Noin. Nopeita mä käytänkin. Heti näin. Tuohon noin. Tuohon noin ja tämän. Otetaan 2. Ja sitten näitä torcheja voisi tehdä. Noin. Ihan 32. Laitetaan tohon noin. Ihan tohon noin. Ja sitten, oho. En mä tällä lailla tarkoittanut. Kyllä. Mun mielestä loppuu tähänkin tämä video. Ja sitten ensi kerralla jatketaan tästä näin. Mutta ensin mä syön tätä. Oho, en mä täällä ole tarkoittanut. Noin. Mun mielestä laatikon voisi ottaa tuonne esiin. Tavarat sinne niin. Noin. Mun mielestä voisi tehdä näitä. Aha. Kivi. Unohtui. Tästä voisi tehdä. Oho. Noin. Noin. Miakan. Loppuiko tämä? Joo. No, otetaan tuo rauta juttu tohon noin. No. Mitä tarvitsisi? Mun mielestä kaikki on tässä. Näin. Joo, tämä tohon noin. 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 Mun mielestä nyt on kaikki tässä. Näin. Nämä tohon noin. Joo. Kiitos, että katsoitte. Toivottavasti jaksoitte katsoa tämän pitkän videon. En tiedä kuinka pitkä tämä on. Sitten nähdään ensi videossa. Heippa hei!